oikeastaan mun mielestä mikään ihme. Tai jos miettii sitä niin kuin analogiaa, että missä tämä sijaitsee, Vancouver, siellä Yhdysvaltain länsirannikolla, se on sama paikka kuin meillä Brittein-saaret ja Norja. Eli Atlantilta saapuu koko ajan sitä matalapainetta, ja kyllähän ne niin kuin tähän aikaan vuodesta tulee Briteissäkin enimmäkseen veteen ne sateet. Eli heiltä saapuu sitten Tyyneltä valtamereltä koko ajan niitä sadealueita sinne. Mikä on veikkauksesi siitä, että nyt kun viikonloppu ylipäästään, niin jatkuuko märkä sää? Että kyllä niin kuin Suomi olisi mun mielestä säiden puolesta paljon parempi järjestää näitä kisoja. Tästä terveisiä sinne jonnekin eteenpäin. Kyllä. Hyvä. Jäämme odottamaan tosiaan tuota avajaislähetystä sitten ja muutenkin näitä olympiakuulumisia. Kiitos Liisa. Kiitos. Hetken kuluttua täällä lähetyksessä puhutaan satamia uhkaavasta lakosta.